Kovinkaan moni ei varmaan ole siitä tietoinen, eikä varmaan osaa kaivatakaan, mutta tämmönen tuote kun kefiiri alkaa olla aika hankalaa saada enää tässä maassa, että mikään suomalainen tuottaja ei sitä enää kaupan hyllylle tuo. Mä oon itse joutunut käydä hakemaan sitä Tallinnasta saakka. Toki ei nyt pelkästään sen takia ole lähtenyt Tallinnaan, mutta silloin kun siellä on käynyt tuolla Viron pojan puolella, niin napannut sitten yleensä vähän kefiiriä messiin. Mutta nyt sitten, kuinka ollakaan, niin oli tuossa paikallisessa sittarissa saksalaista biokefiiriä. Ties sitten mitä biopolttoainetta siinä on, mutta hetkonen, luomukefiiriä tuona nyt sitten mainostaisi olevansa. Ravistetaan sitä ensin vähän valmiiksi. Voidaan ottaa siitä pienet samplet käkättimeen. Sitten tuossa on, tää on hyvä kaveri kefiirin kanssa, eli talkkuna. Eli nyt napostellaan tuosta talkkunaa ja kefiiriä naamariin. Tämähän on oikeastaan, mitäs tää nyt sanoo, siis kefiirin siemen, eli tää on semmonen bakteeri tai semmonen juuri. Mikä nyt sitten lie onkaan, että semmonen sienimäinen kasvusto siitä ainakin sitten tulee. Periaatteessa mähän voisin laittaa tätä itse tulemaan, että pistäis aina, jättäis ton verran pohjalle ja pistäis sitten mölöö loput lasiin, mutta eli se olisi tämmöstä. Aika paksua, että siellä on vähän tommosia sattumiakin seassa. Katsotaas kummosta saksalaispoikien kefiiri nyt sitten on. Ihan jees, ei sen pöllömpää kuin muidenkaan poikien kefiirit. Ja sitten talkkunajauhus, se on tämmöstä ruskeeta tai rusahtavan harmaata. Ei varmaan sinne oikein kameraan kyllä nyt näe, mutta katsotaan, jos näkyis nyt sitten tolleen vähän paremmin. Oho, tulee vähän uloskin. Noin. Eli tommosta. Vähän niinku joku olisi heittänyt hiekat sinne lasiin. Sekoitetaan toi talkkuna vähän tonne sekkaan, että sit kun se rupeaa näyttää tämmöseltä hyvältä tota laastilta, niin sitten ei muuta kuin jeepulis. Talkkunaa ja kefiiriä. Siinä on kaikki, mitä nuori ja vähän vanhempikin mies tarvitsee. Muutahan ei tarvitse. Jos joku muuta väittää, niin puhuu pelkkää paskaa. Eli tämmöisellä eväillä tänään eteenpäin. Ei muuta kuin jatketaan harjoituksia ja choro no.